Tänään kuulin kaksi tarinaa jengirikollisuudesta. Pojat kävi ostamassa kauppakeskuksessa ja kun he tuli ulos, heiltä ryöstettiin kaikki kengät, mitä oli ostettu, takit, kaikki vietiin. Ja siihen jää seisomaan kuin nallikalliolle. Jengirikollisuutta on varmaan ollut aina Helsingissä ja ryöstely on ollut aina, mutta nyt se on lisääntynyt. Mäkin kuulen koko ajan tarinoita, kun heidän lapset on ryöstetty ostoskeskuksissa, puistoissa, kävelyllä Helsingin keskustassa, ihan missä vaan. Eli tämä on lisääntynyt huomattavasti. Mistäköhän tämä oikein johtuu? No, sitä on vaikea analysoida, että mistä se johtuu, mutta varmaan lähdetään siitä, että ensin sä meet luokkaan. Koulussa on tosi villi meno tänä päivänä. Siellä ei ole yhtään rauhallista. Sitten jos sua ei kiinnosta koulunkäynti ja oppiminen siellä. Sitten jos sä et pääse harrastuksiin, joka on yksi ongelma. Harrastukset maksaa niin paljon, kaikille on varaa siihen. Sekin olisi paljon halvempaa maksaa nuorille ne harrastukset, auttaa niitä ja sillä tavalla vähentää syrjäytymistä. Syrjäytyminenhän tapahtuu silloin, kun sä et pääse mukaan harrastuksiin. Ja sit kun sä oot syrjäytymässä, niin sen jälkeen sä tarvit psykoterapeuttia tai sä tarvit apua. Ja nyt sitäkään ei ole saatavana, vaan on pitkät jonot sinne ja koulukiusaamista on paljon. Ja sen jälkeen se nuori voi syrjäytyä. Eli tämä meidän systeemissä on tosiaan isoja ongelmia. Ja se, mitä meidän pitäisi tehdä tällä hetkellä, ei mulla ole mitään ihmeen lääkettä tähän. Mulla on vaan semmoinen lääke, että pitäisi auttaa niitä, jotka haluaa liittyä urheiluun, olla mukana urheilussa. Ja jos heillä ei ole varaa siihen, niin valtion olisi halvempi auttaa niitä, kuin maksaa se, että ne syrjäytyy. Toinen asia, että nyt pitää oikeasti saada, ollaan puhuttu psykoterapiasta ja terapiatakuista. Eduskunnassa jauhetaan ja jauhetaan tätä samaa juttua, mutta mitään ei niinku tapahdu, vaan nyt meidän pitää saada oikeasti tämä terapia kuntoon niin, että ne nuoret saa apua silloin, kun ne tarvitsee. Koska jos tämä lisääntyy, ja tämähän ei ole vaan ulkomaalaistaustaisten asia, vaan tämä on niinku suomalaisia nuoria yleensäkin. Ja sitten kun tämä menee niin nuoriksi kuin 15-vuotiaat, niin tämä on aika pelottavaa. Ja varmaan se lähtee paljon kotoa tämä, että jos kotona ei katsota sitä, että mitä nuori tekee, mutta jos kotonakin on kädet täynnä siitä, että miten selviää jokapäiväisestä leivästä ja saa ruuan ja kaiken tämmöisen, niin silloin on vaikea keskittyä siihen nuoreen. Mutta mä toivoisin, että vanhemmat enemmän keskittyisi niihin nuoriin ja katsoisi, että missä mennään. Ja meidän pitäisi varmaan laittaa semmoista vähän niin kuin ulkona liikkumiskieltoa, ettei keskellä yötä saisi alikäiset heiluut tuolla ja tehdä ihan mitä sattuu. Jotain sääntöjä, jotain meidän pitää tehdä. No, otetaan esimerkkiä, jos halutaan kovempia rangaistuksia. Okei, se on yksi vaihtoehto, mutta jossain Jenkeissä, missä on USAssa, missä on kovimmat rangaistukset, niin ei sielläkään ole saatu vähennettyä tätä. Et se kovempien rangaistuksen vaatiminen 15-vuotiaalle ei mun mielestä ole se oikea ratkaisu. Sitten kun ne tulee vanhemmiksi, niin ne ymmärtää enemmän ja silloin ne tarvii ehkä kovempia rangaistuksia. Mutta tämä työkalupakki on aika niinku vajaavainen mulla, mutta se on yksi. Nuorten pitää päästä harrastuksiin. Kaksi, niiden pitää päästä hoitoon, jos niillä on ongelma. Koulukiusaaminen pitää lopettaa. Jokaisessa koulussa pitäisi olla koulukiusausta vastustava ihminen, tai ei vastustava, vaan semmoinen kuin vastaa koulukiusaamisesta ja silloin sillä pysyisi tämä homma hanskassa ja tietäisi, mitä koulussa tapahtuu. Se olisi yksi lääke kiusaamiseen. Eli nämä on ne lääkkeet, mitä mä näen tänään, mutta jos teillä on jotain ideoita tai muita, millä tämän saa loppumaan, niin pankaa sinne mun inboxiin niitä ja kertokaa, niin mä mielellään yritän toteuttaa niitä asioita tai olla mukana tässä keskustelussa. Koska tämä on hälyttävää, tämä pitää saada loppumaan. Ei sitten muuta. Moi.